Morjesta vaan! Project Trout on lähtenyt joulukuiselle koskireissulle. Tänään tehdään vähän tämmöistä informatiivisempaa sisältöä ja käydään läpi meidän opit tähän talviseen taimenen koskikalastukseen Perhoväliin. On tätä aika monta vuotta kerätty harrastaa. Ei varmasti olla missään nimessäkään ammattilaisia, mutta meillä on omat näkemyksemme ja olemme kuitenkin omasta mielestämme ihan hyvin onnistuttukin. Niin ajateltiin, että jaetaan vähän noita meidän tekniikoita ja välineistöjä ja sun muita. Otahan tästä vaan sitten vinkit haltuun ja lähdet niillä sitten itsekin koittamaan talvista koskikalastusta. Ei muuta kuin kanava myös tilaukseen. Ties vaikka tulevaisuudessa tulee lisää huonoja vinkkejä kalastukseen. Jaha. Huomenta. Huomenta. Ristelläänhän kamppeet siihen yhteen autoon ja jatketaan siitä matkaa. Otetaanko vähän aamupalaa tässä vaiheessa? Kanna BBQ-wrappia tosta sulle ja... Kiitos. Mitäköhän tää on auki? Jokuhan on joskus sanonut, että aamiainen on päivän tärkein ateria. Ja se on noita vanhoja amerikkalaisten muroyhtiöiden propagandaa. Aina sataa vettä ja räntää, kun ollaan kalaa menossa. Eka heitto. Perhovuotia. Siis mä luulin tosi pitkä, että sulla on kalaa kiinni. Mäkin luulin. Ei se kyllä oo. Löytyy toisten kalastajien rojuja täältä näköjään. Se on lottolippa. Tähän toisesta päästä siimaa löytyy. Tuleeko virveli? Päivä käyntiin. Pienellä taimenella, mutta on kuitenkin päivän ensimmäinen aina. Saa mukavasti näpit kasteltua siinä, niin nyt sitten kohmettuu hyvin tossa tulevina minuutteina. Ei se silti harmita yhtään. Joo, tää talvikalastushan eroaa tästä kesäkalastuksesta aika itse asiassa monellakin tapaa koskilla. Nyt ihan ensimmäisenä ajattelin vähän kertoa, että tuosta vaatetuksesta, minkälaista mä oon suosinut itse. Ja siis totta kai kun ollaan talvella, niin pitää olla paljon vaatetta päällä. Mut kuitenkin vähän silleen lämpötilan mukaan, että ei ihan liikaa. Koska kuitenkin sit, jos sulla on ihan hirveästi toppovaatteita ja 1000 kerrosta vaatetta, niin sulla tulee hiki ja sit sulla on kylmä. Niin pitäisi ainoastaan vähän kuitenkin miettiä, että mikä nyt on tähän päivään se sopiva vaatemäärä, ja se on itse asiassa aina pikkusen haastavaa. Mut mä oon ite tykännyt, tälläkin hetkellä mulla on täällä Merinovilla kerrasto, sitten mulla on semmonen, niin mä en tiedä miksi sitä sanotaan, Visionin semmonen koko vartalo fleece asu, sitten mulla on vielä fleece housut ja fleece paita. Sitten mulla on
tämmönen kuoritakki. Ihan vaan, tää pitäisi tätä märkää rimpsua, mitä täältä nyttenkin satelee, niin pikkusen poissa. Poissa pysyy ainakin valtaosan päivästä kuivana. Yksi semmonen asia, mikä varmaan monia mietityttää, kun puhutaan talvikalastuksesta ja kylmässä kelissä kalastuksessa, on se, että miten saa sormet pysymään lämpimään. Se on vähän semmonen kalastuksen ianaikainen ongelma, kun pitäisi olla sorminäppäryyttä, että pystyy käsittelemään ensinnäkin vapaa. Mutta sitten koko ajan kuitenkin läträtään veden kanssa ja kädet kastuu ja sitten tosi helposti tulee sormille kylmä. Ratkaisujahan tähän on monenlaisia. Paksut toppahanskat ei oikein toimi perhokalastuksessa. Neopreenihanskat on ihan hyviä. Mulla on ollut semmosia. Mutta niissä on aina ollut vähän se, että ne tuppaa saumoista hajoamaan ja saa joka kaudelle ostaa 1-2 uudet. Viime vuosina mä oon käännetty siihen, että me ollaan menty ihan tämmöisillä villakynsikkäillä. Näistä huomaa, että nämä on vähän nähnyt jo elämää. Siellä on ollut koukkuja milloin missäkin kiinni. Ja mä oon vähän modannut näitä, tuosta leikannut sormet vähän lyhyemmäksi noita sormiosia sun muuta. Nää on ollut hyvät ja sitten kun on oikeasti kylmät kelit, mä oon laitettu tänne sitä nitriilikäsineet tänne. Ihan semmoista mitä siivouksessa voi käyttää. Ja se taas, sen idea on se, että se pitää ton kosteuden poissa iholta. Siinä on päällä tää villahanska, mikä sitten kuitenkin lämmittää. Ja sitten yksi kikka mitä siinä voi vielä käyttää, niin tänne kämmenselän puolelle voi heittää semmosen lämpöpussin. Semmonen ihan ostaa jostakin, ihan varmaan Prismastakin saa. Pitää lämpöä 10 tuntia. Kämmenselän puolelle ei vaikuta tuohon näppäryyteen, mutta kuitenkin lämmittää sitä hyvästi koketta. Kuten tästä nyt näkyy, niin mulla on kahluhousut päällä. Ja ollaan tosiaan joulukuussa, ylipäänsä talviaika, niin kahlatahan koskissa ei lähtökohtaisesti saa. Jossain paikoissa, kuten täälläkin, on alueita, missä saa kahlata. Mutta sielläkin kannattaa vähän järjen mukaan miettiä, että kahlaako. Plus sitten vesi on niin kylmä, että ei siellä oikein halua kyllä kahlata talviaika. Mutta se syy, minkä takia mulla on kahluhousut päässä myös talvella, on ensinnäkin se, että ne ei kastu, kun täällä sataa monesti lunta ja on märkää. Voi istua penkan päälle eikä tarvii miettiä, kastuuko housut. Ja sit siinä on semmonen, että kun liikutaan noilla liukkalla rantakivillä tai heittää jäälauton päältä. Ja sit siinä jos vähän lipsahtaa jalka tai jäälautta pettää alta ja sattuukin siihen rantaveden puolelle vähän rojahtamaan. Se reissu ei pääty siihen, että nyt mun toppahousut ihan litimään. Toki vielä parempi vaihtoehto tähän olisi joku ursuit tai joku vastaava puku, mikä oikeasti sit lämmittäisikin paremmin. Ja ajaisi sille ihan sama asia, että se pitäisi sen veden pois vahingon sattuessa, mutta mulla ei semmoista itselläni oo. Ehkä tulevaisuudessa on, toivottavasti. Niin siihen asti mennään nyt ihan kahluhousuun. Kengistä pitää vielä sen verran mainita, että ehdottomasti talvikelissä mieluummin kumipohjaiset kengät kuin huopapohjaiset. Ja vielä parempi on, jos siihen kumin kaveriksi on nastatluottel pohja. Se huopa on ihan ehdottoman hyvä kesällä, kun kahlataan tuolla kivikossa, mutta sitten kun liikutaan rannoilla, missä on tälleen alkutalvesta monesti mutaa tai muuten vaan liukasta, ja sitten oikeasti talvella siellä on lunta, niin siellä on jäätä, niin se huopa ei pidä semmoisella niin alustalla ollenkaan. Mutta mieluummin kumi ja nastat on vielä plussalla. Muutoinhan mulla nämä varusteet on hyvin pitkälle samanlaista kuin kesällä. Vaatetta on tosiaan paljon enemmän ja on vähän erityistä hanskaviritystä sun muuta, mutta muuten on perus. Mulla on wastebagin mukana, missä kulkee aina tistin noin kaikki fluorot ja perhot sun muut ja haaviselässä ja muuten ei oikeastaan silleen varustuksessa ihmeellistä. Sitten on päävirran toisella puolella tonne ja semmonen akan virta. Siinä on monesti talviaikaa ollut kaloja. Ja mä vähän, mulla on toi nymfiopa nyt käytössä siinä painava liitsi päässä, niin mä luulen, että mä saan sille ihan hyvin tästä kalastettua tuon akan virran. Se etu tässä on just nymfiovassa. Nymfiovassa nyt tähän paikkaan pystyy helposti kontrolloimaan ton siiman verrattuna tommoseen perinteiseen heittosiimaan, että nymfi pitkälle ja sit vaan nymfailee päävirran yli. Tai jos tonne heittäisi ihan perinteisellä streamerin, niin toi virtaset tarttuu tosi helposti siihen siimaan ja vetää siiman pussille ja sitten perho viistää vaan alas. Se on vähän hankala. Toki tämmöisellä tosi pitkällä ovalla sen saattaa saada pidettyä kyllä pois tuosta virrasta.
Näin talviaikaan ne kalat tietysti viihtyy vähän eri paikoissa kuin kesällä. Vesi kun on kylmää, ne haluaa säästää energiaa ja viihtyvätkin paremmin sitten tommosissa hidasvirtaisissa alueissa täällä koskialueella. Eli koskien niskat, suvannot ja loppuliuut on aika hyviä paikkoja, mistä niitä taiminia kannattaa lähteä ehtimään. Niitä mekin ollaan tässä reissulla heitetty ja ainoa onnistuminen mitä ollaan tänään tähän mennessä saatu, niin sehän tulikin tuolta niskalta. Silloin kun heitetään näitä tämmösiä vähän niin kuin isompia suvantoja ja niska-alueita, niin toi perhovapaa niin on hyvä olla semmonen, millä saa heitettyä riittävän kauas tarvittaessa ne perhot. Mulla itselläni on käytössä tämmönen switchi, eli tätä voi käyttää 2 kädellä ja 1 kädellä, aika pitkä, vähän reilu 11-jalkainen vapa. Tällä mä saan ulottuvuutta riittävästi, että löytyy tarvittaessa ne kalat sieltä vähän kauempaakin. Talviaikaa sitten kun kahlaaminen on kielletty tai siellä missä se on sallittu, niin sinne veteen ei ole välttämättä kiva mennä. Niin se on vaan iso etu, että saat sitten toimitettua sen perhoon riittävän kauas. Myös kaikki uppoavat siimat on hyviä, jos on riittävän syvää vettä. Ja se kala monesti vaatii sen, että se perho pitää saada siihen verrattain lähelle uimaan. Ja kellusiimalla sitä ei välttämättä sitten saa siihen ihan noka eteen toimitettua. Mulla on tässä tänään käytössä sitten tommonen intermediate, eli hitaasti uppoava kärki siimassa. Ja sitten käyttää semmoista kuulalla painotettua perhoa, niin sen saa näissä olosuhteissa aika mukavasti uimaan tuossa pohjan tuntumassa. Terolla on tänään käytössä esimerkiksi sitten nymfivapaa ja Tero uittaa noita tommosia painavia liitsejä ja streamereitä sillä nymfivapaalla. Se on näissä joissain tapauksissa hyvin tehokas talviaikaa. Esimerkiksi tässä loppuliuussa, kun on tommonen nopea päävirtaus ihan tässä rannassa kiinni ja se halutaan se perho saada sen toiselle puolelle hitaampaa virtaa uimaan. Sillä nymfivavalla sen pystyy helposti sitten toimittamaan siitä sen päävirran yli ja pitämään sen siiman siitä nopean virran yli ilman, että se virta tarttuu ja lähtee viistämään sitä perhoa. Monesti kun heitetään tältä rannalta käsin perhoa, niin rantapuskat on aika lähellä, eikä pysty takaheittoa heittämään kunnolla. Joten silloin on ihan hyvä osata sitten tämmöisiä vedestä lähteviä heittoja, niin kuin rullausheittoja ja spey-heitot. Niitä on aika näppärä heittää tämmöisillä vähän paksumpikartioisilla heittosiimoilla. Itellä on käytössä nyt tämmönen ampumapääsiima. Siinä on tämmönen paksuhko ampumapää ja ohut juoksusiima sitten sen perässä. Sen saa siitä näppärästi linkastua ihan tämmöisellä kevyellä nippasulla hyvinkin pitkälle. Sitäkin nätyyppi. Kala. Tänään plussalla sen verran keli, että kehtaa jopa pikkusen nostaa kameralle kaloja vedestä. 5 astetta plussaa näytti mittari aikaisemmin. Tälleen talviaikaan varsinkin pakkaspäivinä pitää olla aika tarkkana noiden taimenien kanssa, ettei sitten jäädytä niiden silmiä sun muuta turhaa ilmaan nostamalla. Niin mahdollisuuksien mukaan aina vaan veden puolella irti ja äkkiä takaisin uimaan. Tässähän se on sitten talvireissun niin kuin tärkein hetki, eli eväät lämpiämään ja kahvit puksaa. Ja tästä se ei hetki lähtökohtaisesti hirveästi hieno.
Joo, noista talviperhoista sen verran, että semmosia mitä me tykätään käyttää, niin varmaan eniten käytettyjä meillä on ollut liitsit. Ihan siis, niillä heittää ainevalkoista liitsiä. Mä oon kans heittänyt jonkun verran. Myös sitten tämmöstä kuten musta, kultainen, oranssi, pinkki on ollut oikein toimivia. Et se väri ei ehkä ole niinkään kriittinen ollut verrattuna esimerkiksi siihen, että sen perhon saa oikeaan paikkaan. Muita tommosia perinteisiä, niin totta kai streamerit toimii. Me on käytetty aika pieniä streamereitä. Ja semmoset värit, mitä meillä on ollut eniten käytössä, on oikeastaan ollut ihan tommonen perinteinen pienen kahvestreameri, aika paineviakin streamereitä. Ja sitten semmonen yllättäjä meillä on ollut aina punamusta. Se on jotenkin semmonen väri, että sitä harvoin tulee heitettyä, mutta kun oikein vaikea päivä, niin se on joskus antanut se reissu ainoankaan. Eikä ihan 1 tai 2 kertaa, niitä on ollut useimmin semmosia keissejä. Sitten toki pikkuperhoja me heitetään aika vähän, mutta tuolla koskessahan menee myös talvella larvaa. Larvaa ja kaiken maailman ötökkää tuolla kuitenkin virran mukana, niin nehän toimii. Mutta se haaste niissä on vaan, että esimerkiksi nymfaaminen, jos on mun mielestä ainakin suvannossa vähän tympäitä, jos vesi virtaa tosi hitaasti. Mutta sitten esimerkiksi, jos pikkuperhoja haluaa käyttää, niin indikaattorin kanssa niiden heittäminen voi olla tosi tehokasta. Ja yksi semmonen klassikko streameri, mitä välttämättä kaikki ei miele kuitenkaan talviperhoksi, mikä myös vähän poikkeaa tästä, mitä mekin ollaan tässä puhuttu, että painavalla perholla ja sinkkisiimoilla, niin surfilauta. Se on jännä perho, se tuntuu, että toimii kesällä tosi hyvin. Ja sitten on talvellakin semmosia päiviä, kun siihen kuitenkin kalat nousee. Vaikka niin tuollainen pintakulkuinen streameri ei välttämättä toimisi, mikä menee kalvon alla, mutta sitten kun surfi onkin sinne kalvon päällä, niin se jostain syystä vaan saa jonkun vaiston välillä heräämään taimenissa. Meillä perhoissa, streamereissä jonkun verran on painoa, mutta kyllä se kuitenkin on mielekkäämpää sitten heittää ennemmin vähän rajummalla sinkkisiimalla kuin painavaa punttiperhoa. Mutta se on vähän, mistä kukakin tietysti tykkää. Molemmilla pääsee kuitenkin vaikutukseen. Ja siis näähän on nyt vaan semmosia meidän mieltymyksiä juttuja, mitä me ollaan käytetty. Nää ei oo mitään semmosia absoluuttisia totuuksia. Nämä on juuri ne perhot, mitkä toimii. Että tärkeintä kuitenkin perhossa on aina se, että se on kalastajan mieleinen ja kalastajalla itsellään luotto siihen. Tultiin Kopaseen täältä ihan loppuliuista. Loppuliusta vielä tämmönen spotti. Tässä vähän niinku toi virta rupeaa tasoittumaan, että ei näe pintarikkiä. Tästä aikaa tällä puolella aukeaa niinku toi kanava. Ja mä oletan, että siihen viereen jää vähän syvempää vettä, mikä voisi olla semmonen hyvinkin paikka, mistä se taimenosta talvellakin möllöttelee siellä vähän syvemmässä montussa. Katsotaan, en oo tätä spottia tosiaan kalastanut talviaika itse asiassa kertaakaan. Niin saa nähdä, onko täällä kaloja kotona. Vaikka olisi niinku ulkoisin puolin näyttää paikka siltä, että siinä on sopiva hidasta virtaa ja kaikki on silleen kohdalla, niin ei se välttämättä kuitenkaan aina pidä kalaa semmonenkaan paikka. Että sitten kun oppii tunnistamaan ne alueet, missä talvella voi olla taimenia ja sitten vielä päälle opiskelee sen paikkatuntemuksen, että missä ne oikeasti on meilläkin koskilla ne parhaat alueet, missä ne oikeasti viihtyy talvesta toiseen, niin sitten sieltä rupeaa niitä onnistumisia vaan löytymään enemmän ja enemmän. Mutta ihan niin kesäkalastuksessakin, niin kyllä se paikkatuntemus on äärimmäisen tärkeä. Tärkeä ja näyttelee aina isoa roolia siinä, että onnistuuko vai eikä. Kosken alaosista ei saatu mitään tapahtumia ja tultiin nyt takas tänne niskalle. Niskalla meillä on kuitenkin kaikki kalakontaktit ollut tänään ja tässä kun rupeaa hämärtymään päivä pikkuhiljaa, niin koitetaan tässä sitten toimia loppuaika. Koitetaan tosta tavoittaa vielä joku taimen ja olisi se mukava, jos siitä napsahtaisi vielä joku pikkusen komeampi kuin noi aikaisemmat, mitä ollaan saatu. Tero tuossa jo virittelee heittovalmiutta ja mä lähden sinne kaveriksi. No niin, me lopeteltiin kalastus nyt tältä päivää ja eihän se kyllä mikään helppo päivä ollut tänäänkään, että muutama taimen saatiin ja isommat loisti poissaoloa. Mutta ei siinä mitään, kivaa oli kuitenkin ja se on aina mukava touhuta tällä kosken varressa. Toivottavasti tykkäsit tätä videosta ja jos tämmönen informatiivisempi sisältö kiinnostaa jatkossakin, niin pistä ihmeessä tykkäystä ja tilaa kanava.
katsotaan mitä sitten ensi kerralla kehitellään. Ei muuta kuin morjesta vaan.